On niitä, jotka ajattelevat, että kaikella mitä tapahtuu on jokin tarkoitus. Toiset taas sanovat, että maailman kaikkeus on merkitystä vailla ja että kaikkea ohjaa pelkkä sokea sattuma. Joko kohtalon johdatuksesta tai pirtuboolina rohkaisevasta vaikutuksesta automaatioinsinööri Antero Alapylpyrä päättää ottaa ratkaisevan askeleen ja osallistua elämän tanssiin. On olemassa suosittu uskomus, jonka mukaan ihminen voi kuolemansa hetkellä nähdä menneen elämänsä kulkevan edessään, ikään kuin filminauhalla. Mä halusin vain jukkatalo. Ihan yksinkertaisen jukkatalo. Ja Weberin grilli. Ja kivat naapurit. Vaikka mä kuinka koko elämäni juoksen ja ponnistelen, niin yhtään tämän onnellisemmaksi mä en tästä tule. Koska tässä on jotenkin kaikki.